No niin, moro. Eli mä sanoin, että ei tulisi videota ennen joulua, mutta 11 meni tulppa, niin mä nyt ajattelin, että tämmöisen tallipätkän vois väsätä. Niin joo, mä vaihan nyt tämän tulpan ja katsotaan nyt sitten kohta. Tässä on tosiaan aika pitkät kierteet tässä tulpassa. Nyt se irtos vihdoin. Eli tämä on aika tämmönen musta tämä tulppa. Tässä on tämmönen NGK:n kisatulppa tässä mun nyt. No niin, nyt ollaan saatu tämä tulppa paikalle, niin testataan, että lähteekö tämä Y100 käyntiin. No niin, nyt on saatu tämä Y100 vihdoin kuntoon. Niin kertokaa tuolla kommenteissa, että haluatteko te lisää tämmöistä tallipätkää, koska mä mielelläni teen tämmöistä lisää ja eikä tässä nyt muuta kuin ensi video.